Erlenberg. Nehän vaihti nobeisit sinun viimeksi, kun tämä... Juu, beisit siirrettiin viimeksi, kun tätä muutettiin, niin siirrettiin siihen, missä nyt on, mutta täällä taitaa olla, itse mä näen jo nyt muutokset, mitä täällä päässä on tehty, mutta tuota, tavataan vaikka tuossa linnan luona, mikä täällä on, tuolla on G2. Täällä, onko siinä beissin lähellä muutoksia, näkyykö? Näin tämä ihan beissin vierestä ainakaan on muuttuna minun mielestä. Oo. Täällä on aika paljon, täällä on lunta vähentynyt. Täällä näkyy ruohikkoa enemmän. Erikille talvinaamion väristä on vähemmän hyötyä täällä. Pinnan muoto on ehkä tyyliin muutettu täällä lähinnä. Mäkin katson tässä äskeisen sarin itseen päällä, kun oli, että en tiedä, onko sinne vähän muutettu. No tiedä, mennään katsomaan. Ei tehdä nokkakolari. No mennään edes katsomaan tätä tietä pitkin vaikka. Katsotaan, onko täällä kyllä varmaan hirveästi nyt mikään muuttunut on, mutta... Pikkusen slaidia sit. Täällä ei ole muuttunut joo mikään. En mä tiedä. No ei, on tuo saari tuolla ollut ennenkin. Mitäs tässä? Tässä ei välittömästi oo heti mikään muuttunut. Tässä on pinnan muoto. Näin mä just sitä katoin. Tää on uusi. Tätä ei ollut ennen. Nyt tässä on aika suojasa oppus. Jep, enemmän suojasa tuolta yhdeltä keskeltä päin, niin kattoen. Niin. No hetkinen, entäs muuten katsotaan täältä hetki. Täälläkin on voinut tulla muuta. Onks tässä näkyy sammalta? Voi ei, muutos. Mä nyt perkele! Siin vähän grindata sinne. Ei tässä ei oo muutosta ainakaan. Hirveen iso, ehkä lähempänä veden pintaa tyyli. Helpompi tippu. Eteen, mutta ei tässä sen isompaa näyttäis nyt heti oleva. Entäs? En tiedä, onks tää vähän loiventunut ehkä? Ja vähemmän lunta on taas. Hyvää. Se oli vähän loivemman näköinen ainakin. Täällä päässä ei kyllä ole isoja muutoksia tullut. Onks tää vähän matalempi ehkä? Mitä sanoit? Onks tää vähän matalemmalla? Tai syvemmällä? Ei. En tiedä. Tähän ei pysty, kun meillä on niin pieniä vaan ei pysty edes ampumaan tähän, kun ajettiin. Siellä on ehkä semmonen pieni syvennys nytten tehty SPGlle. En tiedä, onko puskia on ja puita vähennetty kyllä taas. Voi tämän destroyer. Tuo mäki on kyllä jyrkempi mun mielestä. Tämäkö? Eikö tämä on enta englesi? Ei se ehkä oo. En mä tiedä. Ei se kun haukottaa. Mun mielestä ehkä puuta ja puskaa tyyliin taas vähennetty. Tiedä onks tässä sitten kannalta. Tässä on ehkä jotakin pientä pinnanmuoto uudistus. Tää meni telat. Korjataan, mulla on korjaussarja. Mä nyt perkele tule sieltä. Täällä Jessin tekee sieltä. Täällä eikö oo ihan uusia puskia täällä. Oi, mites sä, tää näyttää tosi... Tää on selvästi syvempi, hei. Tässä on aika jyrkkä toi mäki tänne. Ja sitten tää sen tässä... Ja sitten niin toi... Tän beissin ympärillä on tullut paljon enemmän mäkeä nyt. Tässä on niinku oikeesti pinnan muotoa nyt. Mun mielestä oli ennen vaan semmon tasainen aukee. Tuo soi puheet. Mennään katsotaan mitä keskellä on.
Ei, eipäs käpäätä siihen. Tää... en mä tiedä, onko tossa mitään muuttunut varsinaisesti. Onks tähän ehkä enem lisää taloja? Tai jotain? Siinä keskellä mun mielestä niinku siinä aukeläis ollu. Kyllä tässä oli taloja, mutta ei hirveesti. Ei siis tommosia noin niinku... se rykee. Niin, no ei niitä noin paljon kyllä ollu. Ja sitten, no niin, nyt löysin yhden muutoksen. Tatu, missä olet? Where are you? Täällä rannassa. My friend. Tästä pääsee ehkä yli. Niin, niistä on päässyt joistain koista, mutta tässä on, no, tässä on uusi mäki nyt kyllä, katsokaa. Tässä on enemmän pinnan muotoa myös tässä mäen juuressa. Missä päin sä oikein on? No mä oon, no niin, mä näin just. Näin mä sinuun. No, mulla onkin naamiointikyky. Kyllä se mäki on uusi siinä, se nyppyli. Tämä näin on uusi minun mielestä. Ja sitten tässä näyttäis olevan enemmän pinnan muotoa, tää on vähän kumpuilevampi. Ja kallistuu enemmän tuota jokea kohti. Tai en mä tiedä, onko sitten sen, ehkä onko täällä ehkä puskaa jopa enemmän saattaa olla. Mut onko se... kierretään vielä tuota toista puolta, niin joen rantaa pitkin, katsotaan onko tullut muutoksia. Eli se isoja muutoksia on lähinnä pinnan muotoa. Tuossakin, en tiedä oliko tuossa niitä puskia. Talon vieressä. No, ihan varma. Ei itässä ottanut tossa kohtaa kyllä olla. Täällä on enemmän, mun mielestä tässä on enemmän puskaa täällä talojen luon. En mä tiedä, onko varsinaista muuta isompaa muutosta. Ei ainakaan näyttäisi oleva. Ehkä joku iso talo on muutettu pieneksi taloksi. Ei oo sitäkään esteet. Joo, ei tää ranta on muuttunut, mikä oli aika odotettavissa. Joo. Ei! Nöö! Nöö! Etelät hajos. Kuinkahan tässä käy? Damn! Mikä yllätys. Mutta no, niin. Derpenberg on muuttunut hyvin vähän.